pari matchia. No niin, mistä aloitetaan? Aloitetaan niistä ihan paskimmista. No totta kai. Voisit sä painaa vaan vaikka X tässä alussa, kun ei tää on vähän myysä. Tää on tosi jännää. Mietin nyt, kun täältä tulee tämmösiä. Ui, Harri Tikkanen. Niin, siinä on sulla yksi rajaa, no, joka yhtä rajaa. No joo. No onkin jänniä pakettei. Niin. Hmm. No joo. Ei. Niitä on vaikea sitten. No, jää vaan Markström. Fischer, Lajunenkin löytyy vähän täältä. Otetaan jengi. Many guns. Sen mennessä saada toty. Mm-hmm. Noniin, tästä tulee toty taas kumpaan. Ensimmäinen kortti. Anaheimi farmi. Joo. Tuonne nyt vaan rullaa. Joo. Mikä oli viisi pelaajan paras tällä hetkellä? Victor Rask. No okei, okay. Ja taitaa olla 86 jotain. Mm. Voisi tulla oikeesti jotain kunnon pulla. Mä sain yhden Team of the Weekin silloin sen 82 overall. Uutta Amore on hyvä, katoppa sen statsit. Oli alussa mun pakissa. Yllättävän ollut kyllä. Ja se on aika pitkäkin. Oh. 87, oe! Mm, 87 on paras. Vittu näitä on paljon. Oh, nyt muutama tullut tässä. No niin. Ola. Kiire. Hei. No, niin, hei. Mä katsoin, siinä olisi Petsa, mutta se on Fox. Onneksi tää on näitä basoja vasta. Mut pelaaja tässä oli 300 jotain pelaajan mä lasket tuli näistä basopaketeista. 400 se oli. Näin. Kyllähän täällä sitten. Kyllä sieltä jotain voi tulla sieltä. Mä oon sieltä tullut jo 87. Toinen 87. Oho, pomeville. Näitä tärkeitä vahvistuksia. Oho. Mä en oo kiinno niin 88. Saakohan tuosta? Tuosta saattaa saada pari tonnia jopa. Muutama tonni. 5 tonttua. Jotain sinne päin. Muuten ihan hyvän tulosta paketista. Laita vaan Xllä tää vähän ylpeä. Tuntii. Toinen pommin yle, Marle, oho, oho. Nyt alkaa pakkatuuri ainakin kääntyä. No joo, just silleen. Paljon sulla näitä on, vittu näitä on paljon. Okei, Marle on tyylin paras kortti. Ei ku McKinnonilla on ne varmaan ainakin kyllä hinta. Olis tää näin pieni? No vasti sitä. Missä oli Komarovi? Komarovi. Ja lisää näitä. Ollaan kaikki bronssiset ja Little, Mac Jones, vähän Anaheimin prospekti. On ei tässä oikeesti muuta. Valkone. Setkis 5 korttia ainakin noita hopeaa. Ei kuule vaan bronssi juttu. Masoni. No tärkeä meisoni. Arapata kyllä löytyy. Muutama. Mitenköhän oikeesti on chance, että tosta saa jotain kunnon erikoiskorttia. En mä tiiä. Mutta ainakin kun niitä on nyt hopea ja prostituutti, niin luulisin, että näistä saisi niitä justiinsa. Näistä pitäisi olla paras chance yli niihin. Ainakin luulis näin. Kammalerri. No, Lehneri. Mm. Ei pitkä maa. Tää on pitkä äijä.
Jep, 201 senttiä. No niin, vika. Bronssi. Paketti. Se mennään skippauksella. Hansa. Mikä mulla? No 10 harvinaista, eli 30 harvinaista, ja sanotaan on 3. Oota, niin, no niin, let's go. Niin sinne näkyy nyt koko hommaa. Niin, niin. Nyt tulee, mitä muuten näitä on paljon, jos tajusin. 50 karttia, ja voi sitten vähän pikakilata meidän. No, 85. 76. Vähän vermettejä sieltä. Semmonen. No on 2 jäljellä. Sitten tulee noita aina. Mä en kyllä luonut niitä hyvää noita. Se on kyllä niitä, jos on näitä paketteja. No Adamsonia vittu. Huhho, boile ledi. 86 tällä hetkellä parasta. Tari kuuluu aika kohtalla. No, kohtalla saatu kyllä kaikki ne pronssi ja hopea pelää, mikä ei oo siinä totissa. Tai kaikki muut pelaajat, mitkä ei oo siinä totissa, niin ollaan kohta saatu jo tässä. Mitä siltä näyttää? Tuleeko tästä jotain? Jännitys tiivistyy. Me saadaan joku basa semmonen niistä huonommista niistä Player of the Gameista. Yks saadaan tästä ihan no varmaan. No joo, haittaa se ihan kaikki mitä tulee. Niistä saa joku 5 tonnia just. Et moti. Jotenkin parempi. Mitä huonolta näyttää? Näin sitä tuu, että mitä. Mikä toi oli? Brown. Niiden raitteen. Juu. No nyt on huonommat pakat ainakin mennyt. Onks sulla mitä sit vielä? Jaa jaa. Mä veikkaan, että saa aloitetaan näistä harvinaisista. Sarjan 2. No, Oo, 8-7. 8-5. 8-6. Oo. Connect, niin. Oi oi oi. Huikee. Huikee. Toinen samanlainen. No, onko se toinen sitten eri? Ei oo toisen saa. Jonesi. Aina Kane. Joo. Hyvältä näyttää. Otetaan tää nyt tähän väliin. Tämä. Okei. Okay. Tää on pitää tulla. Ne anna crossbin tot. No se crossbin tot olisi kyllä ihan decent. Oho. No ei tästäkään saa mitään tästä. 89, mutta yksi huonompia 89 just. 7. Kyllä jos ehkä 10 tonnia hyvällä tuurilla saa. No toinen 89. Nyt näyttää vähän paremmalta jo. Mut tosiaan Andersenikin aika halapa. 89. No 289. No, mutta ei mennä sitä hirveästi varmaan. Eikö se tyyliin pidä olla joku, vaan no, riippuu vähän kyllä mikä 90 koko verran liike pitää olla. Agelia. Oho! No niin! Kyllä tää kelpaa. Menisit nyt tästä pysty saada tämmöstä. Ei mä en kelpaa kyllä. Otetaan vaan näin. Taas toi Miko. Löy kato nää kaikki on mun kokoelmassa jo melkein. Vartti kyllä tuli. Aaaa, viimeinen paketti, koska tota ei avata vielä.
No moi Martin. Ghosti. Vähän dallaseita ja puolia. Paljon näet soppareet no, tulee puut. Mitä? Mikä ihme? Niinku mikä tää putki on tästä? Tärkeitä soppareita. No, kannattaa. Ja huonompia 88 mitä voi saada taas. No niin, tuli se toty nyt sieltä. Oh, come on. Kanada, Berglund. Kuinka monta kortti tässä on jäljellä? Mä pelottaa. No mä tiedän. Niin vähän varmaan. Ei tää nyt se on kahden pöydetyn näköinen vielä. Tää on ihminen. Kyllä näitä. Munahanen. No rip moti. No pari 89. Oli jos muutama paketti. 20 avattiin. Ei mitään. Oikea semmoista. Kun arvokasta. Eikä siinä. Jep. No niin, nyt on vähän päivä vaihtunut tässä näin ja viimeksi kun näitä avaltiin oli torstai kello 2 ja nyt on perjantai kello 3 ja niin kuin oottelijat ton poppipakan voi avata. Ja nyt jep. Sen voi avata. Ja nyt täältä nyt tulee tämmönen ape myös partiin. Kyllä. Jep, no. Mulle käy ihan kuka vaan, paitsi yksi tyyppi. No kaksi mä sanoisin. Ketkä kaksi? Sä haluu Bob Robskia, et sä haluu Marchandia loput kelpaa. No Marchandi, se menis siis sekä se on toisiksi huonoin, mutta sekin menis. No mikä on vielä huonompi? Tässä ei mua niin Bobrovski. Bobrovski ei menis edes kakkosveskariksi. Siis se ois painaja skenaario, jos mä saisin tuon Bobrovskin tästä ihan oikeesti. Se ois kyllä niin, rip moti. Ei sillä oo bomberia, sillä on X, 1T, LH, P. Ei ne ois niin hyviä synergioita oikeestaan. X on ihan jees, mutta kun pitäis olla sitä teamwheelia ja bomberia, tuolla Alsen feltillä on bomberia. Niin, jos sä saat oikeesti Kanein, niin meikä ostaa sun akkoontin. Ihan oikeesti. Se ois Headman, ois niinku se, kenet kaikki mä haluan pakit, tästä. Kaikki pakit ois niinku ihan ylivoimaisia. Headman, Burns, Schultz ja Carson, nää pistäisi hyökkäyksen, mutta kaikki pakit, ois ihan jees. Sitten kaikki hyökkäät, noin vähän mieluummin ei noita pieniä hyökkäjä, mutta kyllä nekin menee. Kiltä löytyy synergioita täältä. Mun mielestä täällä ei ollut sitä tiiviiliä näillä. Ei, sillä on yhdellä, tuo kakkosveskalla taisi olla 3 tiiviiliä. Niin, sitähän ei voi edes saada kai. Carsonilla olisi 3 bomberia, se olisi aika hyvä. Ja Burns. No niin, eli huikat 3 pakkaa vielä täällä näin lisää. Mennään. Joo, sarjan 2 harvinaisia. Otetaan tää eka. No kyllä ihan perseistä. Ja Kurri sai tästä toty Crosbyn. Kuulemma. No, hyvät näyttää. Paljon. Mäkin saan toty Crosbyn. Jee. Yeah. Näyttää just siltä toty Crosbylta. Oi oi oi. Kosi kosi. Jopa. Ryan O'Reilly. Tone. Ohi. Ei mitään. Mitä? Saada kanalaisen areena. On aina jotain hyvää. Please. Mä saan ainakin areenoin. Moon Jenner. Koska. Seuraava, kiitos. Kuinka monta pelaajaa te näistä tulee? Näin tästä paketista. No Kadri. Tuosta saa ehkä pari tonnia jopa huikeesti. Huikeet paketti taas oli tämä. Ja sitten. Tässä on aika pieni mahdollisuus, että on farssaa ja se olisi se Bobrovski. No niin, avaa se vaan, ei mitään trauma soi. No Bobby. No ei ollutkaan. Oh, mitä sieltä tulee? Ja totta kai siihen viimeiseen jäi. Ai, mä saan arvata nyt. Sä saat Barrett Jackmanin, tai sit se ei oo niinkin lakas otettu yhden hiilikelärikortin lisää. Mä saan Barrett Jackmanin, joka on ollut paketissa joku 2 viikkoa sitten. 1,5 viikkoa sitten. No 2 viikkoa sitten itse asiassa.
Ai. Kyllä. Bomberi kolmonenkin vielä. No heitä ei huono Auburn. Terve, katon synergioitakin. Mä en kyllä hyödykö noista mitään, mutta nää on törkeät synergiat ihan oikeesti. Se on ihan mukava toi Burns. Oh. Terve. Terve. No saatiin me yksi hyvä kortti. Tänä. Sä sait, niin. Mä en saanut. Mulla on Jackman. Avasin kummat pakettia yhteensä. 23 pakettia yhteensä ja... No ainoista mistä voi saada toty, niin siitä tuli aika hyväkin toty. Itseasiassa kun miettii, niin Burns oli paras mitä voi saada mun mielestä. Koska Bomber 3 synergioiden puolesta. Tätä mä halusin itseasiassa eniten. Headman olisi ehkä statsien puolesta ja pituuden puolesta, mutta... Burns sen takia, että Bomber 3 ja se on muutenkin noin pitkä ja hyvä. Että joo, kiitos näistä.